Markkinoilla on tällä hetkellä enemmän osaajia kuin vuosikausiin, on yrityksillä silti pula oikeanlaisista osaajista. Supervauhdilla etenevä digitalisaatio muuttaa yritysten toimintaympäristöä radikaalisti ja on tarve aivan uudenlaiselle osaamiselle. Mistä ja miten nämä tulevaisuuden rakentajat sitten löytyvät? Vahva ja omaleimainen työnantajakuva on yksi tärkeimmistä tekijöistä oikeanlaisten osaajien houkuttelussa ja sitouttamisessa. Työnantajakuvan tulee olla erottuva. Sen tulee tietysti puhutella niitä kohderyhmiä, joita yritys tarvitsee ja tavoittelee. Dialogi 2015 voitti MTL:n vaikuttajaviestintäsarjan tänä vuonna. Hankkeessa edistettiin naisten uramahdollisuuksia, muun muassa rakentamalla mukana olevien yritysten kanssa heidän työnantajakuvaansa, kehittämällä HR-käytänteitä ja yrityskulttuuria. Hanke generoi paljon yhteiskunnallista keskustelua ja säpinää niin somessa kuin muussakin mediassa. Maailma ei kuitenkaan tullut valmiiksi vuodessa, vaan työ jatkuu edelleen. Peter Drucker on sanonut, että yrityskulttuuri syö strategian aamupalaksi. Strategian voi kopioida, yrityskulttuuria ei. Viime vuosien mantrassa digitaalisessa transformaatiossa on kysymys ennen kaikkea yrityskulttuurista. Ja siitä, pystymmekö muuttamaan yrityskulttuuria niin, että se mahdollistaa käynnissä olevan muutoksen. Onko se uudenlaisista organisaatiomalleista, uusista työn tekemisen muodoista, uudenlaisesta johtamisesta, avoimuudesta ja yhteistyöstä? On kyse siitä, mitä tapahtuu sen jälkeen, uusi teknologia on otettu käyttöön. Miten sen avulla pystytään tuottamaan lisäarvoa asiakkaille? Siihen tarvitaan oikeanlainen yrityskulttuuri.